Radio Helsingin viikon levy. Kello on 10 ja Radio Helsingissä olemme saaneet vieraksi viikon albumin Mirror Mirror tekijän Olli Ahvenlahden, jonka bedtime snack on periaatteessa, mitä söit aamulla, monen aikaa menit nukkua. Hyvää huomenta. Huomenta. Mä menin nukkumaan aika myöhään, tai pääsin nukkumaan aika myöhään, koska Finskin kone tuli vasta 15 jälkeen Helsinki-Vantaalle ja siitä sitten ennen kuin kotona sängyssä, niin kello oli 1. No niin. Mutta tässä ollaan niin kuin olosuhteisiin nähden erittäin pirteänä. Eli olet jo tottunut tuossa soittajan hommissa siihen, että myöhään nukkumaan ja aikaisin ylös. Joo, se on se, ei sit ikinä tule rutiinia, mutta sen tietää jo etukäteen, että jotkut yöt on lyhkäisempiä, mutta sitten nukutaan sitten, kun on vapaata enemmän, niin otetaan pankkiin lisää unimäärää ja saadaan ajatusta kulkemaan. Kulkeehan se kyllä nytkin. No nimenomaan, sehän menee kun siis rasvatuilla laakereilla, menee sanat sekaisin, mutta homman nimihän on se, että vuosi sitten suurin piirtein oli täällä kertomassa tuosta Olli Ahvenlahti pianokirjasta, ja se on ollut niin kuin homma, joka on mennyt nyt sitten eteenpäin Mikko Matlarin kirjoittava kirjan jälkeen. Nyt sitten We Jazz julkaisee uuden albumisi tässä nyt ensi perjantaina, ja tämä Mirror Mirror, niin tämä on ikään kuin kunnianosoitus nähtävästi tuolle Fender Rhodes sähköpianolle. Meinasin sanoa jazz-pianolle, koska sitä on niin paljon kuitenkin käytetty jotenkin jazz-flavoriin. Joo, kyllä se on kunnianosoitus mun vanhalle työkaverille, jonka me tutustuttiin vuonna 1972, jolloin mä sain tämän Fenderin. Ja se piano toimii edelleen ja sitä on huollettu tässä aina silloin tällöin ja viritettykin. Ja Olli Kaske niminen pianoprofessori, niin kuin mä häntä nimitin, niin Olli ikävä kyllä menehtyi ihan vähän aikaa sitten. Olli oli täysin avainhenkilö ton Fenderin ylläpidossa sekä virityksessä että sen sähköpuolen tarkistamisessa ja tarvittaessa osien uusimisessa, niin kuin siellä on jouduttu tekemään. Kerropa siitä, että miten sähköpiano ja siis tuo tavallinen konventionaalinen piano, jonka me käsitämme niiden virityksessä, mikä siinä on? Käytetäänkö siellä samanlaisia rautavääntimiä näin niin kuin maalikon silmin katseltuna? Näyttää siltä, että siellä vähän... Joo, pianossa on ne, niin kuin sanotaan, ne kuorot. Eli yhtä niin kuin keskialueella ja diskanttipuolella, niin siellä on yhtä ääntä kohti 3 kieltä ja niiden kielien pitää olla täysin niin kuin samalla taajuudella, jolloin se ääni soi kauniimmin ja silloin niitä väännetään just tällä mutta Fenderissä on tämmöiset pitkät metallikielet, ne on ihan toisen näköisiäkin. Ja se ääni syntyy vähän toisella tavalla, mutta sitä voidaan virittää myös ja silloin sille metallikielelle tehdään sitten jotakin, jonka Olli Kaske olisi voinut kertoa tässä, jos olisi ollut vielä elossa. Ikävä kyllä ei ole enää, mutta Olli oli ihan avainhenkilö Fenderin huolenpidossa. Ja viimeiset säädöt Olli teki just ennen kuin mentiin studioon viime syyskuussa, niin syyskuun aikana vielä 2-3 kertaa käytiin Ollin kanssa juttuja läpi. Ja Fenderi oli auki ja Olli teki sinne tarvittavat päivitykset ja niin edespäin, ja se toimii hyvin se. Mites tämä kyseinen kappale, tai siis instrumenttikappale, siis tämä soitin, niin montako niitä on Suomessa ja koska hankit ensimmäisen ja olitko ekana vai tokana? Mä olin ehkä toinen. Onhan niitä nyt, Fendereitä on vaikka kuinka paljon, mutta silloin kun se oli uusi soitin, niin se tuli jatsin myötä siis. Tästä on varmaan puhuttu aikaisemminkin, mutta Miles Davis, joka oli jatsin uudistaja niin kuin aika montakin kertaa siis ja haki uusia näkökulmia soittamiseen, niin Milesin niillä Bitches Brew ja Miles Davis tai Selim Sivad ja näitä, niin siellähän oli ensimmäistä kertaa siellä oli sähköä aika paljon. Silloin tuli Fenderit kuviin ja sitten Herbie Hancock soitti Fenderia, Chick Corea soitti Fenderia
ja Joe Zawinul ja monet muutkin. Ja sitten kun ne ensimmäiset Fenderit tuli Suomeen, niin niitä tuli 2 musiikkifatserille ja mä sain puhelun sieltä, koska suhteet oli hyvät ja tiedettiin, että niitä on tulossa. Sitten tuli puhelu, että no nyt niitä on 2 täällä. Ja mun mielestä Heikki Sarmanto oli varannut ikään kuin sen toisen ja mä olin varannut sen toisen. Ja toinen meni sinne Hesalle ja toinen sitten vuonna 1972 tuli mun haltuun ja nyt me vietetään jo, mitäs tästä tulee, 50 vuottako? Niin, 52 vuotta varmaan sitten. Mutta soittimia pitää hyvin ja niitä rakastaa, niin ne säilyy kunnossa pitkään. Ja tästähän on hyvä esimerkki muuten siis toinen edesmennyt vanha kaverini, keyboard-soittaja, keyboard-velho Esa Kotilainen, joka... Ja hänen maagiset Mooginsa sun muut. Kaikki. Ja Esa ei ikinä luopunut hankkimistaan soittimista. Esalla oli ihan mahtava kokoelma. Kyllä. Kaikenlaisia soittimia 60-luvulta lähtien. Mites Olli Ahvelahti, oliko käynyt joskus mielessään, voi kun nyt olisi sitä ja tätä, vai oletko sitten semmoinen, että on ehkä kerinyt, ei ole ollut semmoista omaa studiota, mihin laittaa niitä kaikkia. Ja tietysti mahtavaa varastoa, mikä yleensä sitten on näillä kaikilla. Mä oon harmitellut sitä, että silloin kauan sitten, niin rahapulassahan aina piti päivittää soittimia, mutta jostain piti luopua. Ja mä oon harmitellut sitä, että mä luovuin 2 analogisesta syntetisaattorista, jossa oli silloin ihan omanlaisensa hyvät soundit ja muuta. Eli mitkä ne olivat? Ne oli 2 Rolandia. Joo. Mutta ne siitä on aikaa jo ja ne meni vaihtoon ja mä sain uutta tilalle ja tämmöistä on, mutta onneksi tänä päivänä niin näitä soundeja pysytään jäljittämään aika hyvin toistamaan, että siitä vaan Nordi haltuu ja siellä ne on kaikki. Joo, nimenomaan. No ja näin tämä vähän menee, mutta näillä sähköisillä syntetisaattoreilla on kuulemma oma sielunsa. Ystäväni on kertonut, joka on tehnyt tuossa joku sen 10 vuotta house-musiikkia ja kaikkea tämmöistä, sanoi, että joo, että niiden kanssa keikalle lähteminen on vähän sitä sun tätä, että sähköt ja vireet sun muut vastaavat heittelee vaikka miten. Joo, kyllä ja mutta niin kuin sanottu, niin kaikillahan niillä on omat, ja silloin kun sä hankit jonkun soittimen ja rupeat juttelemaan sen kanssa, niin teille syntyy, tai siihen syntyy suhde. Ja silloin se on sen kahden tuottajan, sen soittimen ja soittajan välinen, että sun kaverissa on ihan oikeassa, että niin siinä käy. Et se on vähän sama kuin pallopeleissä, että on niin kuin jääkiekossa puhutaan käsisilmäkoordinaatiosta, että miten sä otat siinä, napsautat lavan oikeaan kohtaan ja näin, niin teikäläisellä on sitten niin kuin päästä menee sinne sormiin ja sitten sormio ja antaa omia viestejä, että mikä voisi olla se oikea soundi. Joo, kyllä se näin on. Kaikkihan tämä on semmoista tutkimista ja yritystä ja erehdystä. Mutta sitten aina kun jaksaa funtsia ja niin edespäin, niin yleensä lopputulos on sitten tyydyttävä. Tai oikeastaan niin pitkälle pitää tehdä sitä funtsimista ja kuuntelua ja kattelua, että se lopputulos on sitten tyydyttävä. Vielä noista sormioista. Onko sormioista? Mä luin sen joskus Jukka Haurun arvostelusta sormioista. Niin onko se ihan kiipparit, keyboards, onko se minkälainen termi? Joo, kiipparit on, mulle kiipparit tarkoittaa siis piano on piano ja Fenderi on Fenderi. Mutta sitten kiipparit on mun arsenaalissa, niin ne on noita erilaisia muita digipianoita tai syntetisaattoreita. Niin. Kukin nimittelee niitä niin kuin haluaa, mutta
Niin, Oberheim synthesizer on mainittu tässä Fender Rhodes 73 Electric Piano näissä krediteissä, tämän levyn krediteissä. Ja kerro siitä, että miksi juuri Oberheim, vai olisiko Moog ollut liian raju? Joo, Moogi, mullahan oli, ja Moogi on siis, sillä sä et saa kuin yhden äänen, se ei ole tämmöinen, Moogilla, niillä Moogeilla, jolloin mullakin oli yksi, niin soitettiin ikään kuin soolojuttu, että siitä ei saanut sointumaailmaa ulos, eli se ei ollut moniääninen, mutta Oberheim liittyy mun 80-lukuun ja studiotyöskentelyyn. Silloin kun Oberheim tuli, niin siinä oli ihan mahtavia uusia soundeja ja niin edespäin. Niin ja maksoi kuin pieni yksiö. Se maksoi erittäin paljon. Muun muassa MTV:n studiossa oli vanha ystäväni Veikko Samuli, jonka kaikki suomalaiset varmaan, jos eivät muista nimeä, niin jos ovat kuulleet Katri Helenan Katson autiota Hiekkarantaa, niin se on Veikon sävellys muun muassa ja moni muu hitti. Me oltiin Veikon kanssa Sibelius Akatemiassa kirkkomusiikkiosastolla monet vuodet opiskelukavereita ja meillä oli muun muassa luokassa numero 45 joka keskiviikko. Oli Veikolla ensin 2 harjoitustuntia ja mulla oli Veikon perään 2 harjoitustuntia, mutta Veikolla oli silloin lähtenyt iskelmätehdas jo käyntiin ja MTV:ssä oli Veikon Oberheim, jota Veikko antoi käyttää siis pientä korvausta vastaan, kun oli sovittu, että sitä voi käyttää. Niin mulla on jäänyt siitä 80-luvusta Oberheimin ja niistä soundeista niin mielettömän hyvä fiilis. Ja nyt kun me oltiin E-studiossa Söderkullassa viime syyskuussa äänittämässä tätä Mirror Mirror uutta albumia, niin siellä Jyri Riikonen, joka äänitti levyn, ilmoitti, että meillä on Oberheim täällä studiossa, että voisiko olla käyttöä sillä. Mä sanoin, mitä? Kyllä on. Ja sitten tuli vanha soundirakkaus sieltä 80-luvulta. Niin Oliko semmoinen myöskin tuolla Finvoxissa? Sielläkin oli, mutta mun mielestä siellä, nyt mä en ihan, sitä mä en muista. Mä muistan vaan, että Veikon Oberheim oli käytössä Maikkarissa, mutta oliko Risto Hemmiltä pitäisi kysyä. Risto tietää. Risto tietää ja Risto muistaa. Uskomatot meininkiä, mutta nämä on tässä musahommissa se kaikista ihmeellisin asia on niin kuin sillä, että teillä, jotka olette nähneet melkein kaiken, niin teillä on niin paljon kerrottavaa, että pitää kysyä, mutta välillä pitää soittaa musiikkia, koska olet täällä kuitenkin tämän albumin takia. Ja Painted Blue on kappale täältä Radio Helsingin viikon levyltä Mirror Mirror. Se on heti tämän ensimmäisen nimikappaleen jälkeen. Painted Blue. Bluesia on, ja miksi? Niin, no siis jokaisella Jats-levyllä, tai siis Jats on kotoisin sieltä, niin kuin kaikki tiedetään, enkä rupea nyt historiikkia tässä, mutta blues on yksi erittäin tärkeä ja olennainen osa Jatsia ajatuksena ja rakenteena ja muun muassa tulee mieleen Thad Jones Mel Lewis Orchestran konsertti Finlandia-talossa joskus 70-luvulla, jolloin Thad Jones tuli mikrofonin ääreen täys Finlandia-talo. Thad Jones sanoi, "Ladies and gentlemen, we're gonna start with the blues." No niin, nyt tälläkin levyllä mä halusin tehdä yhden. Nämä on kaikki uusia biisejä, mutta tää on blues rakenteeltaan, molly blues ja nyt mä olin perinteelle uskollinen, eli jokaisella munkin levyllä on siis blues tai bluesahtava biisi. Ja antaako mestari sitten rivimiestenkin laittaa soolot, se kuullaan näin. Ja puhelin soi. Halo, Olli Ahvenlahti, ja mitä sitten tapahtui? Niin, puhelin on kätevä laite, ja mä en itse ole ikinä ollut mikään hyvä puhelinihminen. Mä oon huono vastaamaan puhelimeen ja
tämä kaikki liittyy siis siihen aikaan, kun oli lankapuhelin ja niin edespäin, niin oli helppo olla kaupungilla, kun kukaan ei saanut kiinni, kun piti olla kotona lankapuhelimen ääressä, mutta puhelimista on tietysti paljon hyötyä. Nyt siitä oli tämmöinen hyöty, että anteeksi mun ääni, tämä menee eilisen lentomatkalla ja väsymyksen piikkiin. Vähän särkyi tässä, mutta puhelimista oli semmoinen hyöty, että Jukka Eskola, joka on tämän levyn loistava trumpettitaiteilija ja flygelitorvitaiteilija, niin soitti mulle, mitähän tästä olisi nyt vajaa pari vuotta. Me ollaan oltu yhteydessä tietysti koko ajan, tehty kaikenlaista jotain pientä ja Jukka sanoi, että Olli, ootko miettinyt, että kun sä teit aikoinaan silloin sen The Poet-vinyylin vuonna 1976, niin ootko miettinyt tai ootko tiennyt, että vähän niin kuin sen tyyppinen suuntaus on tulossa takaisin ja tuollaiselle niin kuin selkeälle rytmiikalle ja vetävyydelle, siis niin kuin sitä kautta, niin sille on ehkä tulossa niin kuin tarvetta jazzgenressä. Mä sanoin, että nyt sä osuit niin kuin aika oikeaan paikkaan, että mä oon taas miettinyt tässä, että mistä päästä mä aloittaisin, kun haluaisin tehdä yhden albumin, koska edellisestä on jo 5 vuotta. Ja nyt sä heitit aika hienon ajatuksen ilmaan, että mäpä rupean miettimään tätä ja tästä lähti sitten ajatus liikkeelle minulla ja sitten me puhuttiin Jukan kanssa aika montakin kertaa eteenpäin jatkossa näistä asioista ja sitten mä aloin miettiä sitä kokonaisuutta, näitä uusia biisejä niin kuin The Poetin kautta tietyllä tavalla. Mutta sitten tuli ongelma, että alanko toistaa sitten, ei voi toistaa itseä, ei voi tehdä sitä niin kuin vanhaan tyyliin. Ja mä kattelin itseäni peilistä muutamakin kerran. Mä olin tehnyt jo erilaista musiikkihahmotelmaa, biisin rakenteita hahmotellut ja kaikenlaista. Mulla oli aika paljonkin paperilla eli koneella. Ja sitten mä katselin itseäni peilistä ja sanoin, että sanoin itselleni, että en voi muuttua tästä mitenkään niin kuin väkivaltaisesti, että mun täytyy olla tyylille uskollinen, että mä teen biisejä niin kuin mä oon tehnyt tähänkin asti, mutta nyt kokoonpano on tämmöinen vähän sähköisempi ja sitten mukana on loistavat soittajat, Ville Herrala, joka soittaa sähköbassua pelkästään tällä levyllä, Joonatan Rautio, Jukka Eskola ja Jaska Lukkarinen rummut. Ja nyt mä teen näitä biisejä, joita loppujen lopuksi tuli varmaan 12. Ja sitten me ruvetaan juttelemaan, käymään näitä läpi, soittamaan läpi ja sitten katsotaan, mitä siitä tulee. Ja näin tämä lähti liikkeelle. Ja tämä peiliin katsomisen paikka, jonka mä tein aika monenkin kertaan, niin siitä tuli nyt tämän levyn albumin titteli Mirror, Mirror, joka mä sanon vielä, että monellehan tulee mieleen, Mirror, Mirror on suomeksi siis kerro kuvastin. Kyllä. Mutta mä ajattelin, että se sopii nyt hyvin mulle, koska mä katselin itseäni peilistä ja totesin, että näillä mennään. Niin ja se tämän kyseisen peilin läpi hän on sukeltanut myös Liisa Ihmemaahan ja se on kaninkolot ja kaikki muut vastaavat ja tällaiset, mutta keskustellaan näiden tiedotteiden jälkeen siitä, että minkälaisia näkyjä Olli Ahvenlahti näki katsellessaan peiliin ja mitä muistikuvia tuli tuosta 70-luvusta, jotka heijastuvat sitten taas tähän levyyn. Tässä keskusteltiin siitä, että menneisyyden kanssa pelaaminen ja se oma perintö, mitä esimerkiksi Olli Ahvenlahti on antanut Suomi-jatsille, niin kuinka sitten, tuleeko siitä semmoisia fiiliksiä, että no mitä näitä nyt kelailemaan, että se on ollut varmaan jossain vaiheessa sillä, että jätetään ne nyt sinne ja näin ja sitten kuitenkin jengit tulee sanomaan sinulle, että mahtavaa. Mä dikkailin tätä levyä ja näin. Ai joo. No se on semmoista vanhaa musiikkia, ei sitä nyt kukaan kuulta. No, mutta näin nyt sitten kävi. Mutta kysymys tietysti siitä, että mitä Olli Ahvenlahti, tuliko mieleen semmoisia
muistoja, kun oli nuori ja ehdoton niin sanotusti. Eli miten näet tänään ne fiilikset, mitkä olivat vuonna esimerkiksi 76? Joo, kyllä se, mulla tuli aika paljonkin semmoisia niin kuin back to the roots fiiliksiä, kun mä tein tätä. Ja totesin, että mä oon tehnyt aina biisejä omalla tavallani ja se on mun tyylini tehdä, mutta nyt niin kun tämä Fender, vanha rakkaani, tuli taas kuvioihin mukaan, niin se sävy muistuttaa aika paljon sitä 70-lukua ja mulla tulee aika hyviäkin fiiliksiä itse asiassa siitä, että nythän mä en plagioi mitenkään sitä vanhaa, vaikka muistan oikein hyvin, kun niitä tehtiin, että tämä on niin kuin sanottu kaikki ihan uutta materiaalia ja muuta, mutta kun mä mietin aika useankin kerran niitä studiokeikkoja Tukholmassa, niin mä muistan todella hyvin, mitä siellä tapahtui ja niistä tuli aika hyviä fiiliksiä. Ja nyt kun oli mahdollisuus sitten Matti Niveksen We Jazzin Matin kanssa puhuttiin asioita ja todettiin, että näin tämä menee eteenpäin. Ja sitten kun nyt tämä voitiin tehdä ikään kuin perinteisessä ympäristössä, niin kuin tehtiin Markus Musicissa niitä albumeita 70-luvulla, ja nyt mentiin E-Studio Söderkullaan, joka on niin kuin perinteinen studiomiljö, kodikas. Studiot on aina kodikkaita ja siellä on jännää kaikkea. Paljon piuhoja ja erilaisia seiniä ja muuta ja sitten hieno pöytä, hyvä äänittäjä ja sitten tietenkin niin kuin loistavat soittajat, niin kuin oli silloin 70-luvullakin. Niin mulla tuli aika hyvä fiilis siitä, että tämä oli aika kiva tämmöinen paluu niin kuin tässä mielessä siihen niin kuin vanhaan semmoiseen perinteiseen aikaan. Sitten tulee mieleen se, että vaikka sinä olet nyt sitten niin sanottu vanha mestari ja rivimiehet ovat tässä, mutta ne on kaikki kuitenkin nyt jo niin hard-boiled ammattilaisia, että minkälainen se oli sitten biisien kehittyminen. Sinä sävelsit ja sitten tässä kuulee ihan selkeästi, että tässä aina pedataan seuraavalle se hyvä soolon paikka tai oma en mä nyt tiedä, onko se sooloilu. Soolohan on aika hassu juttu, että se periaatteessa, no siinä se nyt menee jotain sooloilee itsekseen, mutta ei tämä enemmänkin niin kuin keskustelu, että avasin asian nyt näin ja sinä vastaat tähän näin. Ja sitten taas jatkuu seuraavalla musiikillisella osiolla. Olenko aivan väärässä? Käytit nyt ihan hyvää termiä. Mulla tulee mieleen, nyt me liikutaan. Älkää nyt pelästykö, emme niin vanhaa vielä, mutta me liikutaan taas siellä 70-luvulla, jolloin mulla oli mahdollisuus tehdä Dizzy Gillespien kanssa studiotaltiointit tuolla Pasilassa TV Studio 2 Ylessä. Ja yksi päivä sitä harjoiteltiin ja Dizzy nimenomaan, silloin ei puhuttu sooloista, vaan Dizzy sanoi monenkin otteeseen, kun sovittiin biisien rakenteesta, first I say this, and then after what I've said, you say that, and then you say that, and you do that, mutta se on puhetta ja tarinankerrontahan, se on siis niinku omasta elämästä soolosoittaminen ja erittäin vaativaa hommaa, sun pitää tietää minkä päälle sä rakennat niitä omia juttujas, mutta tässä tapauksessa levyllä, niin kuin sanottu, niin loistavat ammattikaverit. Ja näistä soolojen rakenteista, niin tähän tapahtuu sitten sillä tavalla, kun mä olin tehnyt sävellykset valmiiksi. Ensimmäisissä treeneissä käytiin ensimmäisiä biisejä lävitse ja mä kerroin, niin kuin, mikä mulla on ollut ajatus siinä niin edespäin. Ja sitten kaverit omaksuu sen ja ne käydään lävitse ja katsotaan, että kaikkihan on nuotinnettu, ne on kaikki paperilla. Sitten seuraavassa treenissä, kun kaikki on saanut vähän, tietenkin nauhoitetaan harjoituksia, että kaikille tulee semmoinen mielikuva siitä kokonaisuudesta, mitä se on se paketti. Ja sitten kun seuraavassa harjoituksessa, niin sitten aletaan miettiä, että tohon sopisi, trumpetti ja foni soittaa, ne soittaa välillä unisonoa, välillä soittaa kaksiäänisesti, mutta sitten tohon sopii trumpettisoolo, tuohon sopii pianosoolo, tuohon sopii ja niin edespäin bassosoolo. Tälläkin levyllä on yksi Ville Heralan erittäin hieno sähköbassosoolo.
koska monta kertaa basistit jää vähän niin kuin syrjään. Ne on tärkeitä jätkiä niin kuin siellä. Mutta niistä on paljon vitsejä. Joo, tiedätkö, että basistivitsit, mistä ne on alun perin alkaneet? Ne on alkanut sinfoniamaailmasta, ja koska sinfoniaorkesterissa on 2 kerroksen väkeä, ootko kuullut tämän noin karkeasti? Joo. Että siellä on tämä hienostunut ylähuone, jotka on jousisoittajat ja puupuhaltajat, mutta sitten alahuone on möykkämakeja. Vaskipuhaltajat. Että se on alkanut, mä kuulin tämän jutun kauan sitten, en tiedä pitääkö paikkaansa, mutta musta se on ihan niin kuin, se on alkanut pasunisteista. Koska pasunistit eihän ne pääse soittamaan mitään hienostuneita, tietenkin semmoisia klassisessa musiikissa on, mutta noin periaatteessa niin... Töräyttähän tohon, poika. Niin, ja niistä on kehittynyt sitten nämä basistivitsit, nehän on niinku kaikki hauskoja ja rakkaudella, koska ilman basistia niin soittamisessa ei tule mitään. Ja tässähän nyt on tärkeää sitten, että vaikka soittajat ovat sinua noin 25 vuotta nuorempia, niin silti he ovat, tähän aikaan kuuluu myös tiukka tyylitietoisuus. Eli ehkä silloin, kun te nuorempana teitte sitä musiikkia, niin silloin oli hirveä tarve, että tämä on meidän omaa musiikkia ja toiselta lainaaminen oli niin kuin varastamista, mutta sitten taitavimmathan saivat soolossa kuitenkin lainata. Niin kyllä, sehän on niin kuin, silloin kun soolossa lainataan jotain, niin sehän on semmoinen niin kuin hieno kunnianosoitus ja älyväläys, että toi pätkä sopii. Niin. Näitähän oli jo vanhassa, Dexter Gordon oli muun muassa tenoristi, joka soitti aina sinne tänne pieniä lainauksia, ne on aika hauskoja juttuja. Että jos siihen pystyy, niin se on taito. No mitäs se Olli Ahvelahti nyt voi myöntää tässä varastaneensa tälle levylle? Anteeksi kunnianosoitus. Onko Dizzylle ja Lionelle, niin onko siinä semmoisia melodiapätkiä, jotka mahdollisesti viittaavat johonkin tiettyihin sävellyksiin? Siinä on, sen nimi on For Dizzy and Lionel sen takia, että ne teki tunnetuksi, onko se 40-luvulla jota ainakin, ehkä 40-luvulla oliko Lionel Hampton ensimmäinen, mutta sitten tässä on semmoinen riffi, jonka niiden biisien Dizzykin teki omalaisensa hitin, mutta se on niin kuin Hey Baba Rebab. Niin, aivan. No se on jo kansan suuhunkin kiirinyt täällä Suomessa. Hey Baba Rebab. Niin mä ikään kuin pöllin sen riffin rytmisesti. Ta-ta-da-di-di. Niin. Ja siitä mä sain idean tähän biisiin ja tässä muuten, tämä on Kassu Halosen vanha vitsi, että mitä Remu sanoi, kun se syöksyi rautakauppaan asioille. No hei pappa ripaa. Joo, no niin, hei pappa ripaa. Kekkasin sen. Mutta toi on juuri tuommoinen niinku rytminen lainaaminen, niin sehän on ollut kuitenkin niinä aikoina, kun tuolla lakimiehet etsivät plagiaatiosyytteitä ja muut vastaavaa sellaista. Niin edelleenkin joku huomauttaa, että hei, tässähän on se. No, joo, kyllä. Sitten tuolla on YouTubessa, että näillä 3 soinnulla voit soittaa maailman kaikki pop-kappaleet tuosta vaan. Joo, tämähän on yksi musiikkiin tullut, siis että kaikkihan niin kuin musiikki kiertää ympyrää ja kaikki siis lainaukset on ne sitten, näitähän on historia täynnä, että oliko tämä joku George Harrisonin, joka todettiin tahottomaksi. Joo, Chiffonsin, tämä näin, Do You Still Love Me? Joo. Oliko se? No. My Sweet Lord kuitenkin. Niin, että se oli tahaton lainaus, mutta sitten on tahallisia lainauksia ja niistähän käydään ja Jenkeissä varsinkin isot rahat siellä. Mutta ei jatsmusiikissa, ei pysty, jatsmusiikissa pitää olla itselleen rehellinen ja aito niin hyvin kuin voi. Ja lainaamalla sä et pitkälle pääse, tai kopioimalla siis, että tämähän on ihan selvä juttu.
Nämä olivat hienot sanat, se oli niin kuin sillain melkein lakikirjalla kopautettiin, että tämä istunto päättyy tähän ja perjantaina tämä levy on siis julkaistu ja kaupoissa kaikissa muodoissa. Kuulemma vinyylit alkavat hiipua, että nyt CDt alkavat kiinnostaa taas, koska niissä on kuitenkin oma soundinsa ja ne ovat halvempia, koska musadikkarithan haluavat paljon musiikkia. Ja sitten tähän julkaisuun liittyy se, että meillä on loistava tilaisuus nyt levyn julkistamiskonserttiin, joka on April Jazz Festivaalilla. 27. päivä lauantai. 27. päivä lauantaina kuulee livenä Tapiolassa Louhisalissa konsertissa niin tämän levyn materiaalin ja kaikki levyllä olevat soittajat on mukana, että se on alkuperäiskokoonpano ja mä odotan sitä innolla. Ja koko April Jazz on tietysti niin kuin hieno tapahtuma pääkaupunkiseudulla, että siellä on loistava tarjonta. Että siinä, jos on jazz-digger tai musiikin rakastaja, niin siellä on paljon hyvää. Että kannattaa tsekata ohjelmaa ja tulla katsomaan, kuuntelemaan. Kyllä, näin menee. Kiitoksia, että saavuit tänne ja nyt sitten For Dizzy and Lionel ja yritetään kuulla sieltä. Onko siellä se hei paparipa? Kiitos Olli. Kiitos.